Hei, me ollaan ammattikorkeakoulun opintopsykologit. Mun nimi on Satu Salmi. Ja mun nimi on Otto Varis. Tämän Estä yksinäisyyttä, helpota opiskelua videon tarkoituksena on, että sinä tulet vakuuttuneeksi siitä, että opiskelijoiden keskinäinen vuorovaikutuksen mahdollistaminen siinä omassa opetuksessa on todella tärkeää. Ja tässä tulee 10 perustelua sille, että miksi tämä on meidän mielestä hyvin tärkeää. Ja ensimmäinen ja ehkä tärkein perustelu on se, että ryhmään kuulumisen tunne ja yhteys muihin ihmisiin on ihmisten perustarpeita. Toinen perustelu on se, että ryhmässä olo vie aika paljon energiaa. Tuntematon on meille tyypillisesti pelottavaa ja mitä vähemmän me tiedetään toisista, niin sitä enemmän se vie energiaa ja tuntuu turvattomalta ja varautuneelta. Opiskelijoille itselleen sosiaalinen integroituminen on todella tärkeää. Kun on kysytty uusilta opiskelijoilta, että mitkä on heidän tavoitteet ensimmäisenä opiskelusyksynä, niin yli puolet on vastannut, että tärkeintä on löytää kavereita ja oma paikka tässä korkeakouluyhteisössä. Ja 4. perustelu on se, että opiskelu elämänvaiheena on niin täynnä muutoksia, että se voi altistaa yksinäisyydelle. Tämä voi olla ehkä yllättäväkin tieto kuulla, että just opiskelijat ja seniori-ikäiset on heitä, jotka raportoi eniten koettua yksinäisyyttä. 5. perustelu on se, että ulkopuoliseksi jäämisen tunne on todella kuormittava psykofyysisesti ja tästä syystä ketään ei saisi jättää yksin. Ja 6. perustelu on se, että tutustuminen saattaa vaatia sitä suunnittelua ja sitä, että järjestelmällisesti tutustutaan toisiin. Ja näin voi ehkä olettaa, että opiskelijat kyllä tutustuu sitten vapaa-ajallaan. Näin ei välttämättä ole. 7. perustelu on se, että hyvin toimiva ryhmä edistää ja helpottaa oppimista. Ja tätä kautta se helpottaa sinun työtäsi opettajana. 8. perustelu on se, että noin 1/3 korkeakouluopiskelijoista raportoi jännittävänsä opiskeluun liittyvissä tilanteissa siinä määrin, että se haittaa. Niin tutussa ryhmässä jännittäminen todennäköisesti vähenee tai siitä voi jutella toisten kanssa ja se helpottaa. 9. perustelu on se, että ammattikorkeakouluopiskelu tapahtuu todella suuressa mittakaavassa erilaisissa ryhmätyömuodoissa ja projektioppimisympäristöissä. Tosiasia on se, että opiskelijoiden ryhmätyövalmiudet on todella vaihtelevia. Siinä mielessä olisi tärkeää, että he tutustuisivat toisiinsa ja saisi harjoitella rauhassa myös ryhmätyötaitoja turvallisessa ja hyvähenkisessä ilmapiirissä. Ja 10. perustelu on se, että opiskelijan vertaistuki helpottaa sinun opettajan työtä. Jos opiskelijat tuntee toisensa, he kysyvät toisiltaan neuvoa, he ottavat huolensa puheeksi, he ottavat ongelmia puheeksi ja ratkonovat niitä yhdessä. Tämä opiskelijan vertaistuki on todella tärkeää siksi, koska opetusresurssit ovat hyvin rajalliset. Erityisen tärkeää on estää yksinäisyyttä ja helpottaa vuorovaikutusta ensimmäisenä opiskeluvuonna. Tämä ensimmäisen vuoden herkkyyskausi on tärkeää, koska esimerkiksi opintojen keskeyttäminen on kaikkein yleisintä ensimmäisen vuoden aikana. Voit muistella itse hetken, että millaista sulla oli, kun aloitit opinnot. Miltä se tuntui, että lähditkö uudelle paikkakunnalle, muuttuiko moni asia elämässä, pelottiko miltä uudet kuviot tuntuivat. Että voi olla hyvä yrittää eläytyä tämän aloittavan opiskelijan maailmaan ja elämän kohtaan. Voit myös ihan miettiä siltä kannalta, että mikä sinua aikanaan pelotti tai innosti opiskelujen aloitustilanteessa ja mikä oli sinulle merkityksellisintä, että lähdit sopeutumaan opintoihin ja sait niistä kiinni. Voit myös miettiä sitä, että mitä oma työyhteisö ja siltä saatu tuki, seura, kaikki siihen liittyvä merkitsee tällä hetkellä sulle omassa työssäsi. Ja voit ajatella sitä, että miltä se tuntuisi, jos tätä työyhteisöä ei lainkaan olisi
tai olisit vain yhden tai kahden satunnaisen tutun varassa. Työyhteisöltä saatu tuki voi vaikuttaa todella paljon arjessa jaksamiseen ja mielekkyyden kokemukseen. Ja lopuksi me haluttaisiin esittää tämmöinen konkreettinen ehdotus, että miten sinä voit estää yksinäisyyttä ja helpottaa opiskelua siinä omassa opetuksessa. Riippumatta siitä, että onko tämä opetus lähiopetusta tai etäopetusta, niin keskeistä on se, että luot rutiinin, säännönmukaisuuden siitä, että sitä vuorovaikutusta, opiskelijoiden keskinäistä vuorovaikutusta tapahtuu. Ja tässä me ehdotetaan ihan yksinkertaista pari- tai pienryhmäkeskustelua jokaisen oppitunnin alussa tai lopussa. Ja keskusteluaihe voi liittyä opittavaan asiaan tai se voi olla jotain ihan muuta. Esimerkiksi jaksamisvinkki menneeltä viikolta, joku asia, mikä on saanut viimeksi nauramaan tai jotain muuta. Tällainen toistuva rutiini olisi sen takia perusteltua, että isossa porukassa on vaikea tutustua ihmisiin. Että aina ryhmässä liitytään ryhmään toisen ihmisen kautta. Että jostain on aloitettava yhdestä ihmisestä. Toiseksi tämmöinen säännönmukainen rutiini, mitä Otto tässä ehdotti, niin se luo turvaa ja rakenteita ja ne on meille ihmisille aika hyväksi tämmöisissä opetuskuvioissakin. Että tässä meidän suosittelemassamme rutiinissa, että joka opetuskerran yhteydessä olisi keskustelua, niin siinä on pari tärkeää tausta-ajatusta vielä. Kaikki opiskelijat ei tule samaan aikaan. Meillä on avoimen opiskelijoita, meillä on polkuopiskelijoita ja heidän voi olla vaikea liittyä siihen ryhmään, jos he on vain osana ajasta mukana. Ja osa opiskelijoista aloittaa syystä tai toisesta myöhemmin. Niin silloin tämmöinen toistuva mahdollisuus sosiaaliseen vuorovaikutukseen on heidän kannalta erityisen arvokasta ja tärkeää. Kolmas pointti on vielä se, että ryhmiä täytyy aina jatkuvasti jotenkin elävöittää ja ryhmäyttää. Että alun orientaatio on tosi tärkeä ja hyvä, että sitä tehdään, mutta sitä pitää jatkaa pitkin syksyä ja ensimmäistä vuotta ja toista vuotta. Ja siinä aika pienillä teoilla voi opettaja vaikuttaa paljon siihen, että ryhmäilmapiiristä tulee turvallinen ja mukava, kun jaksaa järjestää sitä keskustelua ja vuorovaikutusaikaa.